Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden pelin peluuseen. Tämä on Batman Arkham Knight, koska tätä mä oon oottanut tosi pitkään. Mä rakastan näitä Batman-pelejä, paitsi en ehkä Originsia, koska Origins oli vähän niinku... ei se huono peli ollut, mutta ei se ollut niinku näiden Rocksteadin tekemä. Ja tämä on tosissaan viimeinen Rocksteadin tekemä Batman-peli, joka on tosi siistiä. Joten mennään vaan suoraan kahtomaan, mikä täällä on. Joo, mulla ei oo mitään save gamea. Jee. Subtitlet totta kai aina päälle. Hei, mitä sä kuvittelet? Mä voisin laittaa vähän brightnessia ylemmäs, että työkin niinku... näette vähän paremmin. Okei, continue. Whatever. Auto save. Downloadable content, koska miksi ei? Koska pitäähän semmonen olla. Mut new story. Ei mennä pitää puhetta, vaan menemään tästä läpi. Pistä vähän ääntä, kun ei mulle mun kuulokkis. Robin Sean. Hei, tää oli mut siinä yhdessä trailerissa muuten. I know what's happening. Tää on kyllä tosi osuva tää musiikki tähän. Ei ehkä noin läheltä kannattais näyttää tuota. Mutta joo, se on Jokeri. Ja nähtävästi viimeinkin Jokeri oikeesti viimeinkin niinku näissä pelissäkin niinku on nyt jo menny ja pois. Menny kauan pois, koska me poltetaan hänet. Tosi creepin näköistä. Oo, mä ite ohjan tätä tulta. Vähän coolia, mä ohjaan ite, että se tukka jäi pala. Vähän siistiä, okei. Okay. No niin, poltetaan sut. Oikeesti. Bye bye. Hei, sen naama rupes kuplimaan. Okei, okay, what the fuck. Okei, okay, toi on aika. This. Eww. Is how it happened. This is how the Batman died. Mä kyllä poltin Jokerin. En ihteeni. Entäs Jokeri onkin Batman? Happy Halloween. Months ago, no, Joker was cremated. I pressed the button and burnt the evil bastard myself. And then we waited. Gotham braced itself for the inevitable power struggle. But it didn't come. Crime actually fell. Deep down, I knew war was coming. Niin, mutta hei, kerrankin Gotham sitten oli rauhassa. Halloween party! Onpas ihanan söpön vanha-aikainen tommonen piirros. Nykyään olisi vaan tommonen julistus, se ihan vidjasti CGI, ja se olisi vaan silleen bum bam budi bim. Super hieno näköinen. Okei, meillä on first person viewissa. Okei. Mielenkiintoista. Hello, babe! Mitä jos sä tiedät? Kylläpäs hienosti heilo toi sun vaate. Kattokee nyt. Se reagoi What? Okei, okay, bye. What'll it be? Your usual? Sure. Okay, chicken salad with no dressing. No, you know what? Kuka ei ota... With a side of bacon. Don't tell my wife. Whatever you say, officer. Jee! Yeah. Mutta kuka ottaa niinku salaattia ilman dressingiä? Se on kama! Se on minusta ihan virhe! Okei, okay, kahvi. Jos sitä kahvia. Juo! Sitä! Kahvia! Yeah! Mä hoidan tän, koska mä oon poliisi. Vähän olisi hauskaa, kun tää peli olisi oikeesti pelkästään, että sä pelasit poliisipäällikölle jollain first person viewissa. Vähän olisi hauskaa kyllä. Okei. Okei, mä en tiedä mikä tässä on meneillään, mutta oottakin hetki. Katsotaas graphic options.
Interact the smoke, paper debris. Mä voisin kyllä noin kaikki laittaa päälle, joten I have no idea. Mutta tää peli pyörii nyt 30 FPS, josta mä en oikein välitä. Eikö se ole vaan tää yksi kohta? Okei, toi on jotenkin väärän näköistä toi sun polttaminen. Jesus Christ! Mitä ihmettä? Au. Okei, okei. Hei, kuka päästi Scarecrowin irti? Okei. Wow, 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 wow. Okei, okei. Zombie apokalypse. Yhtäkkiä tuli tästä pelistä tuli zombipeli. Okei. Ase! No, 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 no. Me pois. Me pois mun naamasta. Mä en tykkää siitä. Me pois. Me pois mun naamasta. What? What? Mä oikeesti ite ammun tässä. Jesus Christ. Mitä ihmettä? Miks tässä tulit? Damn! This demonstration used just 5 ounces of my latest toxin. Mä sanoin, kuka päästi Scarecrowin irti? This will seem like child's play. Gotham, this is your only warning. Sun kamera on vähän huono, kun sä glitsailee tolle. Käytät sä vieläkin satelliittiyhteyksiä, koska ne on kuule thing of the past, Scarecrow. Ja paniikki iskee totta kai. Evacuation boss. Hei, seuraava bossi. Tää näyttää vähän tutulle tää scenaario niinku noista Batman-leffoista. Plus tää musiikki kuulostaa kanssa tosi samaa. Scarecrow's threat work. Yesterday there were 6.3 million people in Gotham City. Se on aika paljon. Today? Not so many. Kaupungista tuli tosi creepy. Au. The only people left on the streets are the sort that enjoy the chaos. Gotham's finest. Scum. Two-Face ja Penguin. Criminals. And worse. Not enough good people left to stop them. Mutta on olemassa yksi mies, ja se olen minä. Vittu, tää näyttää kyllä tosi nätille tää peli. Huhu. Ehkä pitää vielä niinkun myöhemmin niinku optimoida näitä asetuksia vähän enemmän, mutta tonight Gotham's relying on one man to save us all. Onko se mie? Joo. Hei, olisin mäkin voinut tehdä ihan saman. Mennä hyppimään ja katoille vaan silleen. Wow! Oh yeah! I'm a Batman! Mä oon niin onnessani. Oh yeah, me päästään pelaamaan. Eikä päästäkin. Yes! Alright. Minne mun pitäis mennä? Tänne suuntaan. Here we go! Woohoo! Yes! Oh yeah, vittu tää tuntuu niin kotoisalle. Sitten tosi pitkä aika, kun mä pelasin ite niin kun itekseni pelasin noita Asylumiin ja Arkham City läpi, koska mä ajattelin, että hei, mun on pakko ne pelata läpi. Ihan vaan sen takia, että mä pääsen niin kun sitten vauhtiin tähän, niin kun, kunhan tää peli tulee. Ja sen takia tää nyt tuntuu tosi kotoisalle. Hän ei tuskin tarvii miettiä, mitkä on näppäimet. Okay. Sorry, I've gotta go. Stay safe, Barbara. You still know how to make an entrance. How's the evacuation going? Last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins. Any lead on Scarecrow? Yep. We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city. If you find it, tell your men not to engage.
I'll deal with it. Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham? I won't let that happen, Jim. In case you need to reach me, it's going to be a long night. Ja miksi toi Gordo oikeesti kyseenalaista sitä, että onko Scarecrow hullu tarpeeksi? Hitto, se on Scarecrow! Se on ottanut nimekseen vittu semmosen linnun pelättimen. Niinku... Miksi se kyseenalaistaa tota, että se ei ole valmis sitä tekemään? Totta kai se on valmis, tää on Batman-universe. Oh! Mä käytän mun Didibadoodia. Moi Barbara! He's holding up. Somehow he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location. Be careful. It's not looking good out there. No, voi vitsi. No, kokeillaan. Oracle, verba. En katso character bio. Vaan mun pitää mennä jonnekin toisen suuntaan. Hop. Let's go! Itse tää kyllä tuntuu niin hyvälle. Koska mä tykkään tosi paljon näistä Batman-pelien tavasta liikkua niinku maailmassa. Varsinkin Arkham City ja näitten. Koska vaikka Arkham Cityssä oli tiettyjä ongelmia, että se tietyt asiat oli niinku täysin vaan samaa. Niinku semmoista, että mene paikasta A paikkaan B, mutta se liikkuminen oli tosi mukavaa. Plus hei, sä oot Batman! Mitä sä vaan sanot? Oje! I'm coming for you! Push! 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 Yes! Yes! Tätä mä oon oottanut, koska tää on ihan huippua. Hei, sä yksi jätkä yritit tulla päälle. Push! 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 Ha! Eläpä yritäkään. Onks mulla mitään? Oi! On mulla takedownia! Nice! Mä en tiedä yhtään, että jos minkälaisia takedownia mulla tässä on, mutta näyttävästi mulla on jotain. Ha! Yes! Oh yeah! Yes! Push! Onks täällä vielä? Nope! Näin sitä hoidetaan! Joo, ota, älä ilise siellä. Moro. Auto! Se olisi voinut olla lähempänä, vielä lähempänä. Pari milliä vielä ehkä. Stay here. I'll send someone to pick you up. What are you doing? Ooh. Evening the odds. I'm a gunner. Oh, yes. Yes! Batmobile! Woo! Oh yeah! Tää on niin siistiä! Siis Oracle, pääsee ajamaan Batmobiililla! A squad car has picked up the pursuit. I'm relaying its location now. Yeah! Do that! Koska mä oon valmis menemään! Vitsi, tää on upeen näköinen auto. Huhuh. Näyttää hyvältä. Yeah. Let's go! Yes! Ei vittu, miten siistiä. Siellähän se on. I'm a coming. Tähän ohjautuu hyvin tää auto. Mitä ihmettä? Tää niinku kääntyy ihan super hyvin. Taas toisaalta ymmärtäen. Koska... Okei, wow. Koska mä tottakai se ymmärtää, että... Se niinku pitää kääntyä hyvin, koska siinä ne renkat on semmoset tosi oudot. Yes! Come on, push, ammu, push! Haha! Come on, Ei vitsi, miten upeeta! Noniin, auto mene pois tieltä, mun pitää tutkia asioita. Mun Batmobile tuin. Hei, Batmobile! Voit sä liikkua? Okei, ota hetki, mun pitää peruuttaa. Mitä mä peruuta? Ei ainakaan noin. Come on! Aita, kun tää kääntyy tälle. Okei! Käy sen oikein. Tää ei tarvi peruuttaa, kun tää kääntyy vittu sille sivuuttaan. Noniin, hei. Tyyppi. Mulla on asia sulla. Kerro mulle asioita. Where's Scarecrow? Go to hell. What the fuck? Dude, really? Mitä sä kuvittelin saavansa aikaan tuossa? I got nothing to say to you, Batman. Talk, or I'll crush every bone in your body. Okay,
She's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know! If you're lying, I'll break the other one. The other what? Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded. Sure. Is this what I think it is? Scarecrow's new toxin. An uncontaminated sample. You're not kidding. I'll prepare a full chemical breakdown on the back computer. What are you going to do? Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit. Let's hope this is the break we've been waiting yeah. for. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Mutta mä jätän tän jakson tähän. Vitsi, tää on upea peli. Mä jo nyt tykkään tästä todella paljon. Jos te haluatte nähdä lisää, niin kirjoittakaa tuonne kommentteihin alas, niin mä jatkan tän pelaamista. Mutta jos ei, niin whatever. Anyway, kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, päätä tykkänäpä tuota alapuolelta, arvostat todella sen teette. Muistakaa videota kaudettua skelle vaan ja muistakaa se oikein kauneena nähdä taas ensi kerralla ja se on moi moi!